Kokeessa sinun pitää osata ensinnäkin basson kielet, eli E, A, D ja G. Lisäksi sinun pitää osata soittaa Daada Daada kappaleesta säkeistö, joko sen alkuosa, eli 2 ensimmäistä riviä, joka kuulostaa tältä. Lähtee nyt ja jälleen lähtee laulu soimaan, kansa syöksyy karkeloimaan, sulaa iltaan sointimusiikkiin. Tämä oli siis alku. Tai jos tavoittelet parempaa numeroa, niin sitten koko säkeistö, joka kuulostaisi tältä. Lähtee nyt ja jälleen lähtee laulu soimaan, kansa syöksyy karkeloimaan, sulaa iltaan sointimusiikkiin. Tänne tultiin halki Suomeen.